herra johtaja. Sosiaali- ja terveysministeriöstä tuli kirje. Jahas, taas joku syyte vai? Sairaala osallistuu kilpailuun, jossa panoksena on yliopistosairaalastatus. Parhaiten pärjäävä sairaala voittaa ja haluan tietää, minkälainen taso meillä nyt oikein on. Ja löytyykö siihen jotain parannettavaa? Vittu, löytyykö? Jahas, mitäs täällä menee? Sori, mä vähän innostunut proteeseista. Eikö ollut takapäivystys? Juu, no sehän on etupäivystäjän ongelma. Adios. No, se on Nikke, moro. Päästäis leikkaa sitä äsken tullutta traumapotilasta. Pääseekö messiin? Oletteko te edes käyneet kotona tänään sen jälkeen, kun pääsitte pois sairaalasta? Onko siellä kaikki just niin kuin pitää? Hei! Joo, siis voin taata nimittäin, että Satakunnalle ei tule olemaan minkäännäköisiä mahdollisuuksia. Kyllä hulluks on mennyt maailma. Ennen kirurgi leikkas, oli yö tai päivä. Nykyään tehdään vaan epikriisejä ja passituksia ja vastaillaan potilasvalituksiin. Jumalauta!